Hello kaikille katsojille. Tänään on tällaista vähän erikoista asiaa. Tai siis niinku niin. Koska mulla on paljon kysyttävää teitä katsojat. Ensinnäkin Minecraftista asiaa. Mä todellakin Minecraft toimii taas. Ja mulla on sellaista pientä ajatusta, koska mä en oikeastaan tykkää tästä Minecraftista. Mä nyt tein. Mä en tykkää tästä. Sitä tuli, tässä tuli yhden liian tylsä. Mä en tykkää. Että laittakaa kommentteihin, haittaako teitä, jos mä vaihdan kartan maan tähän. Sillä tämä on mun mielestä paljon hienompia. Hienompaa vaikka rakennettu. Tässä tällainen lavittu paikka. Oli vaan tuollainen pieni. Kahdessa kommentteihin ja haittaa tekeitä, jos mä vaikuttaa. Sitten mulla on vielä lisää kysyttävää. Ja se on TFS. No niin, ei mulla täällä TFS:kään kovin paljon niinku asiaa ole. Oho, kyllä heilasin. No niin, sopiiko? Siis no, sanotaan nyt ensin näin, että niin mä aion tehdä luultavasti jouluvlogin. Mä teen sellaisen kaksosaisen, että ensimmäisessä osassa mä niinku, mitä mä teen, siis mä niinku kaikkee, mä vlogaan, yksinkertaisesti vlogaan. Mä teen, niin, ja sitten seuraavaa, tässä kakkososaa mä teen luultavasti jotain, että mitä sain joululahjaksi videon tai jotain tällaista. Ja tuota. Niin. Vitto. Miksi mä onnistunut? Niin, mutta sellaista vähän vähemmän tärkeää asiaa kans. Mä ajattelin laittaa näihin TF-episodien alkuun aina niinku yhden, tai mulla on kaksi vaihtoehtoa, minkä kappaleen mä laittaisin niinku aina niinku intron jälkeen niinku kuulumaan. Tässä on niinku TF-aiheisen kappaleen. No niin, se oli luultavasti siinä. Niin jos tämä, tässä tulee oikeastaan toinen vaihtoehto. No niin, se oli varmaan siinä. Niin siis kertokaa, että kumman kappaleen pätken mä laitan niinku TF Let's Playn pelailun intron jälkeisen kohtaan niinku sille taustalle. Tää oli nyt vaan tällainen pieni. Ja kommentti muotona miten te laitatte sen, niin laittakaa. Jos haluatte, että vaihdetaan Minecraftissa maata, laittakaa kyllä vaihdetaan, siis laittakaa vaan sille, että vaihdetaan jo Minecraft-mappia. Ja jos haluat, tai siis sitten,
ensimmäinen ja toinen niille kappalevalinnoille. Silloin se menee kaikista helpoimmin ja niin. Kommentoikaa ihmeessä, jos vain jaksatte ja haluatte ja teillä on jotain ideaa ja... Tää on oikeastaan varmaan tässä. Te ootte kattonut puolet videosta tätä, kun mä tää hakee palvelimen tietoja Tufortista. Mä oon Aatulainen 13, niin kuin kaikki varmaan huomasi jo. En nyt tiedä kaikki, mutta... Oikeastaan, joo. Terve.